Tredu on tulevien ammattilaisten koti. Olemme Suomen toiseksi suurin ammatillinen kouluttaja, noin 17 000 opiskelijan kirjavalla joukolla. Meitä on moneksi ja meistä on mihin vaan. Olemme jakautuneet 14 eri toimipisteeseen ympäri Pirkanmaata. Olemme polku tuhansiin töihin ja lukemattomiin eri mahdollisuuksiin. Me Tredussa haluamme olla tulevaisuuden teknologioiden edelläkävijä. Opiskelijamme pääsevät jo kouluaikana ottamaan haltuunsa tulevat työvälineensä ja siirtämään ammattitaitonsa työelämään. Rohkaisemme opiskelijoita yrittäjyyteen. Kaikki opiskelijat saavat yrittäjyyden perustiedot opintojensa aikana ja jokaisella on myös mahdollisuus yrittäjyysosaamisen kehittämiseen pidemmälle. Onnistuneiden opintojen taustalla on vahva yhteistyömme eri alojen yrittäjien, työnantajien ja muiden toimijoiden kanssa. Tredussa luomme hyvinvoivaa ja turvallista yhteiskuntaa kouluttamalla ammattilaisia aktiiviseen maailmankansalaisuuteen. Meiltä valmistuu vastuullisia ja ammattitaitoisia kansalaisia, jotka ovat tietoisia ekologisen, sosiaalisen ja taloudellisen kestävyyden merkityksestä tulevaisuuteen ja hyvään elämään. Tredu on elinikäistä oppimista, uuden etsimistä, yhteiskunnallista vastuuta ja oman tiensä löytämistä. Tredu on turvallinen paikka kasvaa ja kehittyä. Meiltä saat ammatillista etumatkaa. Rohkeretee ja reiluu. Tredu.